Moikka ja tervetuloa uuden Karvan koeajojakson pari. Tänään me koeajetaan ja esitellään Niisman & Bischoffin Arto 79E. Näitä Artojahan valmistetaan 11 eri versiota, aina 7,7 metristä 8,7 metriin asti. Ja tämä 79E sijoittuu siihen noin puoleen väliin pituutensa puolesta 8 metrin pituudellaan. Mutta katsotaan tähän heti alkuun teknisiä tietoja. Siinä oli tekniset tiedot ja aloitetaan katsoa tätä autoa tästä keulasta. Artohan muistuttaa hyvin paljon tuossa taustallakin olevaa Niisman & Bischoffin suuremman luokan lineria, flyeria. Tässä on leveätä kromimaskia ja päiväledivaloa täällä ja erittäin iso tuulilasi, niin kuin nyt tyypillisesti integroiduissa autoissa onkin. Ja alhaalla vähän täällä spoileria, että ihan tyylikkään näköinen keula. Lähdetään nyt katsoa kuitenkin tarkemmin, mitä tämä auto pitää sisällä. Auto on varustettu 225/75 kumella ja 16-tuuman vanteilla. Apukuskin ikkuna on avattava ja sitten tässä alhaalla niin meillä on paikat 2 11 kilon kaasupullolle. Ja täällä on automaattinen kaasupullojen vaihtaja. Ja tää on tosi hyvä, kun nämä kaasupullot on täällä sijoitettu vierekkäin, niin sitten ne on tästä helppo vaihtaa. Sitten on Dineten ikkuna, joka on avattava. Ja tuolla ylhäällä meillä on sitten 5,5 metriä pitkä markiisi, jossa on himmennettävä LED-valastus. Ikkunallinen ovi. Ja tässä ovessa on metalliset turvalukot ja niissä on sitten tämä kiinnivedon avustin. On sähkörappuset, hyvä olla rappuset, kun on näin korkeasta autosta kyse. 795 on 3-akselinen malli, niin täällä on takana sitten 2 akselia peräkkäin. Kaasun ulosotto. Tämä on tosi kätevä. Saa sitten grillatessa hyödynnettyä auton omia kaasujärjestelmää, niin ei tarvitse leikkiä erillisten kaasupullojen kanssa. Ylhäällä on sitten makkarin avattava ikkuna ja seuraavaksi todella iso takatallin ovi. Ja tämä takatallin ovihan on myös yhteydessä keskuslukitukseen, joka on kyllä tosi hyvä asia. Tämä takatallin ovi nousee kyllä tosi kevyesti näiden kaasupumppujen avulla. Iso 400 kiloa kantava takatalli, on huopaverhoilua ja tällaista puuta ylhäällä. Ja luonnollisesti tämä takatalli on lämmitetty, eristetty. Täällä on sähkökeskus, 100 ampeerin kompilaturi. Tässä on 395 ampeerin AGA-makkuu tässä autossa sekä 3 kilowatin inverteri. Paljon kiinnityslenkkejä, kiskoja ja sitten ulkosuihku vielä löytyy, että tällä on sitten hyvä putsata harrastevälineet ja vaikka lemmikit. Ja miksei vaikka kesähelteellä itsekin käydä suihkussa. Joo, erittäin iso takatalli. Katsotaan tämän jälkeen niin auton takaosaa. Okei, tämä takaosa. LED-toimiset valot, pyöreät sellaiset upotettuna tänne kromisiin kehyksiin, niin mun mielestä erittäin tyylikkään näköiset. Auto on Glowline-malli. Se tarkoittaa sitä, että nämä alateippaukset kuin kylkiteippauksetkin, niin niiden väri on valittavissa. Tähän
Niisman & Bischoffin logoon on saatavilla integroitu peruutuskamera lisävarusteena. Ylhäällä niin täällä on Niisman & Bischoffin logotekstiä ja sitten tuolla ihan ylhäällä vielä lisäjarruvalo. Kaiken kaikkiaan mun mielestä niin hillitty, tyylikäs takaosa. Kuskin puolen takatallin ovi on jostain syystä pienempi kuin tuo apukuskin puoleinen, mutta hyvä asia, että ylipäätään on ovi, helpottaa sitä purkamista ja lastaamista. Tuossa ylhäällä on makuuhuoneen avattava ikkuna ja sitten kemiallisen WC-kasetin tyhjennysluukku. Seuraavaksi meillä on sähkön sisäänotto ja 200 litrasen raikasvesisäiliön täyttöpiste. Ylhäällä iso keittiön avattava ikkuna. Ja sitten kun mennään tänne alas, niin täällä on sitten huoltoluukku, josta löytyy niin raikasvesi kuin harmaavesisäiliöiden tyhjennys ja sitten kylmä- ja lämminvesijärjestelmän vesien tyhjennys. Ne on kätevästi tuossa sitten käsillä. Autossa on Alden nestekiertoinen keskuslämmitys ja sen pakoputki on tässä. Ja tämän luukun takaa täällä on 20 kiloa painoa kestävä säilytysluukku. Tää on ihan kätevä, kun tää on vedettävä tuolta, niin siihen pääsee helposti käsiksi. Sitten iso Dineten avattava ikkuna. Polttonestetankkien täyttöpiste on perinteisessä paikassa. Täällä on 90-litrainen dieseltankki ja 19-litrainen AdBlue-tankki. Ovehan meille ei tässä sitten Artos olekaan, eli tää on näin liner-tyyppisesti sisäänkäynti on tuolta asuntopuolen ovesta. Mut mennään sisälle ja katsotaan ohjaamo ja sitten lähdetään ajelemaan. Niisman & Bischoffin Arto-mallisto on rakennettu Fiat Ducaton ja Alcon alustalle. Näin ollen ohjaamon kojetauluhan on tuttua Ducatoa. Jos me katsotaan täältä vasemmalta näitä ohjainpaneeleita, niin täällä on kytkimet sähköisille peileille. Ne on lämmitettävät peilit, täällä on valokatkaisijaa. Sitten on tämän tuulilasin sähköisen pimennysverhon katkaisija. Sisäänkäynnin rappusten katkaisija on myös täällä ohjainpaneelissa. Jos ne sattuu jäämään alas, niin sen saa täältä helposti nostettua ylös. Sitten ratti. Tämä on nahkainen ohjauspyörä, monitoimiohjauspyörä. Täällä on kytkimet stereoille ja handsfreelle ja tämä on syvyyssuunnassa tilttaava. Autossa on 9-vaihteinen ZF:n automaattilaatikko, niin tässä on sen valitsin kytkin. Tabletille ja puhelimelle teline täällä. Sitten on, tähän saa laitettua sitten lisävarusteena hankittua multimediasoittimen, ilmastoinnin ohjaimet, täällä on luistonnestoa, alamäkiavustinta ja näin poispäin. Keskikonsolin alhaalla, niin tuolla on vielä lokerikko tarvikkeille ja sitten pari pullotelinettä. Mutta tässä tämä noin suurin piirtein onkin tämä ohjaamo. No sen verran tietenkin, että sivuilla on tietenkin myöskin vielä pimennysverhokasetit. Ja penkeistä sitten sen verran, että tämähän on erittäin tyylikkään näköiset ja hyvin viimeistellyn oloset nahkapenkit. Näissä on muun muassa tämän penkin istuinosan syvyyssäätö, joka on tosi hyvä. Silloin saa pidempikin kaveri hyvän reisituen. Näissä on korkeuden säätöä, kallistussäätöä ja näin poispäin. Mutta eiköhän nyt olisi sitten hyvä aika lähteä kokeilemaan, minkälainen tämä auto on tuolla liikenteessä. Päästiin liikenteeseen ja heti sellainen huomio tähän ajoasennosta, että tämä on
saa hyvin ergonomisen ajoasennon siihen, mutta toivoisin Fiatilta tosiaan sellaista, että saisi tämän ohjauspyörän kallistuksen säädön, niin sit saisi vielä miellyttävämmän asennon. Tää on tosi hyvä tässä penkissä, niin on tää istuinosan pituussuunnan säätö, niin saa reisille hyvän jalkatuen. Sivuttaistukipenkeissä, niin mun mielestä nämä sivutuet on mun kokoiselle kaverille niin vähän liian leveällä, eli tässä pääsee pikkasen liukumaan, kun kaarteissa ajaa. Mutta isommalla kaverillahan on varmaan tosi hyvät sitten ja muuten tosi jämäkän tuntunen penkki. Kaikki muut säädöt tässä on, että saa hyvän asennon kyllä. Täältä on erittäin hyvä näkyvyys. Tämähän on yhtä pelkkää lasia tää koko ohjaamo. Ja isot peilit, nämä bussimalliset peilit, niin näistä näkee hyvin taakse. Siinä mielessä hyvä. Moottori äänistä sen verran, että hiljaisilla nopeuksilla kun paikaltaan lähtee ja lähtee kiihdyttämään, niin toi diesel murisee kyllä tänne ohjaamoon ihan kuuluvasti. Tällainen luksusautosta kun on kyse, niin ehkä toivoisi, että Nisman et Bischoff panostaisi aavistuksen verran tuohon moottoritilan eristämiseen, äänieristykseen. Maantieajossa nuo äänet ei kuulu mitenkään, tämä on erittäin hiljainen auto maantieajossa, mutta tosiaan tolleen niin kuin paikaltaan lähtiessä ja näin poispäin, niin se moottoriääni kuuluu tänne ohjaamoon. No mitä muuten tähän ajettavuuteen, niin tämähän on suoraan sanottuna fantastinen auto ajaa. 3 akselia tekee tästä autosta todella vakaan. Tämä on tosi suuntavakaa. Nytkin on sivutulta aika reilustikin, niin tämä auto menee tosi suoraan. Ei edes tunnu juurikaan miltään tuo sivutuuli. Kaarteissa niin tällä pystyy yllättävänkin kovaa ajaa kurviin, vaikka he tämmöisellä autolla nyt on tarkoitus kurveissa kaahailla, mutta tämä ei kallistele, tämä ei tee mitään yllättäviä heijauksia ja vaikka tien pinta keinuisi tai muuta, niin tämä menee niin kuin tosi jämäkästi tämä alusta. Että kyllä musta on tullut ihan 3-akselisen fanin tämän auton myötä. Ja että tää niin kuin nytkin kurviin mennään, niin ei mitään ongelmaa. Ei kallistele eikä vääntele. Tää kaksoispohjan ratkaisu vielä tekee tästä autosta niin kuin jäykän ja jämäkän. Ei väännä ollenkaan tää kori tai alusta. Oikein miellyttävä. Ohjauksesta sen verran, että tää on aavistuksen kevyt ohjaus, varsinkin nopeissa nopeuksissa, niin nopeimmissa nopeuksissa toivoisi, että tämä ohjaus olisi pikkasen jäykempi. Sitten sellainen erityishuomio, mikä on niinku ihan pakko mainita, niin tämä on älyttömän ketterä auto. 8-metrinen auto, 3 akselia. Tässä on tosi pieni kääntösäde. Tätä pyörittelee parkkiruutuukin, kun retkeilyauto on konsanaan. Että ihan hämmästyttää. Tässä autossa on 160 hevosvoimainen moottori yhdistettynä ZF:n 9-vaihteeseen automaattiin. Näissä nopeuksissa 780 maanteilla ja tässä kaupunkinopeudessa tämä moottori ja vaihteisto pelaa ihan mukavasti. Riittää tämän kokoiselle autolle, mutta mennään vielä kokeilemaan, että mitä se tuolla maantiellä, miten se toimii, että riittääkö se sinne. Mähän on vankkumaton tehojen puolesta puhuja, että mun mielestä näissä isoissa autoissa ei ole koskaan liikaa tehoa, mutta katsotaan miten tää pärjää. Okei, nyt lähdetään kiihdyttämään moottoritielle. Tässä nyt on tiukka mutka ennen kuin päästään varsinaisesti kiihdyttelemään, mutta katsotaan tästä.
Meillä on nopeus nyt vetää 50, vähän polkastaan kaasua ja mennään. Yhdeksänkymppiä ja 100. No näin tyhjällä autolla niin kyllä teho ja vaihteisto on erittäinkin riittävä tai moottori ja vaihteisto pelaa hyvin yhteen niin, että se riittää ihan erinomaisesti tällainen ihan standardiasetuksellakin. Nyt me ajetaan nyt 100 ja katsotaan, mä laitan tämän ajomoodin tuohon ekonomi-asetukselle, niin katsotaan siitä sitten mihin putoo kierrokset. Sataa mennään, tasasta 100 mittarin mukaan. Meillä on 1800 on kierrokset nyt sitten. Ja kova sivutaistuuli, mutta auto menee kyllä tosi vakaasti eteenpäin. Että, niin kuin varmaan näette, niin ei paljon tarvii rattia vispaa. Että siinä mielessä kyllä 3 akselia tekee tässäkin tehtävänsä. Nyt meillä on tässä tämmönen veneenkuljetus edessä ja meillä on 85 vauhtia. Power modella painetaan kaasua. Ja 105 on nyt mittarissa, eli power modea apuna käyttäen saadaan kyllä heittämällä päästään ohi, että ihan mukavasti tää ainakin tällainen tyhjällä autolla tuntuu menevän. Kaiken kaikkiaan voi todeta, että erittäin miellyttävä auto ajaa. Ja tietenkin tämän koko luokan hintaluokan luksusauton kuuluukin olla. Että ei siinä mitään, mutta ei Niismanet Bischoff Arto pettänyt tässä ajotestissä. Nyt meillä alkaa olla tää koeajo paketissa, niin ajetaan tää halliin ja aletaan tutustua näihin sisätiloihin. Nyt on koeajot ajettu ja kyllähän tämmöinen 3-aksellinen kulkee vakaasti ja silti tämän kokoiseksi autosta on tosi ketterä auto ajaa. Mutta aloitetaan tämä sisäosien katselu tästä Dinetestä ja tämä autohan on rekisteröity 5 ja tästä sohvapalasta saa rakennettua 5. matkustajapaikan ja voitaisiin katsoa nyt miten se sujuu.
Näppärästihän toi lisämatkustajan paikka tuli siitä ja menee takaisin piiloon. 5 henkeä mahtuu hyvin tähän pöydän ympärille syömään ja istuu iltaa ja pöytähän on laajennettavissa, niin silloin on varmasti pöytätilaakin ruokailla hyvin ja pöytä liikkuu joka suuntaan, kääntyy. Ja sitten kun ei pöytätilaa tarvita niin paljon, niin tää on näppärä laittaa takaisin pienemmäksi, niin sitten tästä on helppo kävellä pöydän ympäri ja näin poispäin. Kaikki sohvat ja penkit, niin nämä on oikein laadukkaan tuntusta mustaa nahkaa ja kun muu sisusta on tätä tummaa puuta ja harmaat verhot, niin tää on oikein arvokkaan ja tyylikkään näköinen tää sisusta. Yläpuolella tässä on 2 hengen sänky, joka saadaan sillä lailla, että kun käännetään nämä penkit, ohjaamon penkit ympäri ja selkänojat alas, niin tämä sänky laskeutuu tähän alas ja sinne pääsee helposti sitten nukkumaan. Dineten yläpuolella lisää valoa tuo iso panoraama kattoluukku, jossa sitten se on veivillä avattava ja siellä on hyttysverhot ja pimennysverhot. Mutta seuraavaksi me voitaisiin sitten katsoa tätä sisäänkäyntiä, minkälainen se on. Sisäänkäynnin yhteydessä on heti kenkälaatikko, tilaa muutamalle parille kenkiä. Tukeva kahva, mistä on hyvä ottaa kiikku nousee autoon. Rappusten katkaisija, tästä saa sitten vaihtaa vähän tunnelmavalastusta. Markiisivalon katkaisija ja sitten tämän yläkaton valon katkaisija. Lisälokerikkoa. Ja täällä ylhäällä sitten, niin täällä on tämän auton asunto-osan hallintapaneelit. Ensiksi täällä on Victron Energyn näiden akkulaturien ohjain control-paneelit ja sitten Alden ohjainpaneeli. Tässä on Truman Sapphire ilmastointi, 12 voltin ohjauspaneeli, eli tässä on päävirtakytkin ja täällä on harmaa ja raikasvesi tasomittarit, akkujen tasomittarit, vesipumpun katkaisijat, valokatkaisijat ja näin poispäin. Ja sitten varustukseen kuuluu vielä hyttysverho. Ja tästä onkin oikeastaan luonteva hyppää katsomaan tuota keittiöä. Aloitetaan tämän keittiön katsominen täältä Dineten ja keittiön yläpuolella olevista yläkaapeista. Nämä aukeaa helposti näillä kaasupumppujen avulla. Tänne mahtuu todella reilusti tavaraa. Sitten tässä on tämän ilmastoinnin suutin. Täällä on 230 pistorasia, USB-pistorasia ja valokatkaisijaa. Tämä avattava ikkunamekanismihan on tämmöinen niin sanottu yhden käden mekanismi, eli tässä on yksi kahva, millä saa koko ikkunan lukituksen auki. Sitten täällä on luonnollisesti hyttysverhoa ja pimennysverhoa. Keittiö itsessään tämä ei ole suuren suuri, mutta erittäin laadukkaan näköinen. Tämä on tämmöistä mineraalimateriaalia, tämä työtaso ja tämä kansikin on oikein niin kuin jämäkän oloinen. Ja yhtä valua tämä lavuaari ja täällä rosteripohja. Ja sitten sen saa sitten suljettua tästä pöydän pinnalla olevasta säätimestä. Tämmöinen niin kuin kodinomainen ratkaisu. Ja sitten tässä on tämmöinen pienempi lavuaari sitten. Luonnollisesti hana kääntyy molempiin puoliin. Astioille kuivauspaikka, josta sitten on uritettu nämä, että vedet valuu tänne pieneen lavuaariin. 2 lasikannen alla on sitten kolmipolttimoinen kaasuliesi. Laatikostot on keskuslukituksella toimivat. Täällä on niiden katkaisija. Nyt ne on lukossa ja nyt ne on auki. Ylimpänä Aterin laatikko, soft close järjestelmä ja sitten 2 ihan reilun kokosta vetolaatikkoa. Täällä alimmassa on sitten vielä
roskis. Se on ihan kätevä, että roskis on tässä eikä sitten tuolla ulko-ovessa. Ja tämän lavuaarin alapuolella, niin täällä on, se on vähän jämäkästi kiinni, se on täältä ylhäältä vielä erikseen. Se on tässä keskuslukitusjärjestelmällä, mutta sitten täältä ylhäältä vielä magneeteilla kiinni. Erittäin iso vetolaatikko. Tänne mahtuu kyllä hyvin kattilaa ja mitä vaan. Ja täällä on tämmöistä välilevytkin, jaottelulevyt, mitkä saa sitten pois tarvittaessa. Ja täällä on vielä sitten toinen iso vetolaatikko. Eli aika hyvin kuitenkin näitä laatikkotilaa. Tässä suoraan alapuolella, kun mennään tähän alas, niin täällä on vielä sitten tämmönen viini kautta ruokakellari, mihin saa tästä mukavasti sitten tavaraa. No täällä toisella puolella sitten, niin tässä on Dometicin molemmilla puolilla olevalla saranoilla varustettu jääkaappi. Tää on tosi kätevä. Ajatellaan, että tullaan kaupasta ruokien kanssa, niin ne on helppo sitten purkaa sieltä puolelta ja sitten taas kun tässä kokkaillaan, niin on helppo ottaa tästä kaappi auki ja tavarat tästä, niin oikein kätevä. Ja niin ikään pakastalokerikko on myös molemmin kätinen. Sen yläpuolella sitten niin täällä on integroitu kaasuuuni. Tämmönen keittiö ja seuraavaksi onkin sitten toi kylppäri- ja vessaosasto. Auto on jaettavissa etu- ja takaosaan tällä paksulla jämäkällä vessan ovella. Vaatekaappeja tässä on runsaasti, nimittäin heti tässä keittiön jälkeen vasemmalla teistä katsottuna oikealla niin on tommonen 30 senttiä leveä kaappi, missä on kiinteitä hyllyjä ja sitten tässä toisella puolella niin on tämmönen 50 senttiä leveä ainakin vaatekaappi, missä on hengaritankoa ja pari kiinteitä hyllyä. Sitten tullaan tähän, missä on lavuaarit. Lavuaari on samaa laadukasta mineraalia kuin toi keittiön työtaso. Oikein tyylikkään näköinen, hyvän näköinen peilikaappi. Sinne mahtuu hyvin saniteettitarvikkeita. Ja sitten täällä vielä alla lavuaarikaapit, iso reilun oloinen kaappi. Ja varsinaisesti vessa on sitten täällä oven takana ja siellä on myös suihku. Vessan tilavuustesti ja hyvinhän täällä on harteille ja kyynärpäälle, käsille tilaa ja polvillekin on vielä tilaa, että kyllä tänne ihan hyvin mahtuu. Ja sitten jos oikein koripalloilija on, niin sitten täytyy vaan kääntää pikkasen pönttöä näin päin ja sittenhän ovi auki, niin tänne mahtuu vaikka 3-metrinen kaveri istuskelemaan. Joo, sitten täällä sivussa, täällä on vessapaperiteline. Pönttö on posliinia, oikein tukeva ja jämäkkä vessanpönttö. Ja tässähän on sitten SOG-ilmanvaihto, eli ei tuo tuolta sitten Kemsa-kasetistakaan mitään hajuja tänne vessaan, se on oikein mukava. Ja sitten jos katsotaan, miten tästä saadaan suihku niin aikaiseksi, niin tässä kohtaa Niisman & Bischoff on ollut kyllä oikein innovatiivinen tämän tilahallinnan kanssa. Nimittäin tämä pönttö laitetaan kansi kiinni, pyöräytetään tästä ympäri, vedetään kahvasta ja käännetään vessanpönttö piiloon ja täältä luukku kiinni, niin nyt meillä onkin sitten oikein iso suihku. Tässä mahtuu ihan hyvin suihkuttelemaan oikein reilusti. No otetaan toi suihkukahva vielä tossa, niin täällä mahtuu hyvinkin heilumaan. Ja yläpuolella on sitten vielä tossa kattoluukku, mikä on hyvä, saa tuuletettua ja sieltä tulee valoa luonnollisesti. Ja sitten on vielä pyyhetanko, henkareita voi laittaa vaatteitakin kuivumaan ja roikkumaan. Ja tässä tietenkin nämä suihkun ovet vedetään eteen, kun suihkutellaan. Alden patteri, eli hyvin saa kuivatettua täällä kaikki vaatteetkin tarvittaessa. Tämä 79E on erillisvuoden malli ja lisää vaatetilaa löytyy tämän apukuskin vuoteen alla. Täällä on iso henkaritangolla varustettu kaappi. Sen lisäksi vielä pienet laatikot tässä rappusissa. Eli tavaratilaa on vielä oikein paljon.
Ja sen lisäksi koko makkarin kiertää todella isot yläkaapit. Nämä on niinku syvät ja korkeat, niin näihin mahtuu kyllä paljon tavaraa. Makuuhuone on eristettävissä vielä tämmöisellä verholla. Tähän väliin saa verhon vedettyä. Sitten täällä on ylhäällä kattoluukku. Perällä täällä on sitten tunnelmavaloa, lukuvalot. Molemmissa laidoissa on USB-pistokkeet ja täällä kuskin puolella vielä 230 pistorasia. Ja sitten semmoisena luksuksena vielä, että tämä makuuhuone, niin täällä on oma termostaatti ja tämän saa niin kuin säädettyä sitten erikseen makuuhuoneen lämpötila. Eli kyllä tämä Nismanet Bisoffin Arto on luksuskategorian laineri. Mutta hei, kiva kun katsoit tämän videon ja ei muuta kuin tervetuloa seuraavan Karvankoja jakson pariin. Moikka!